Noin, nyt lähti. Tämän opetuksen aiheena on meidän se, että miten me eletään kristittynä, mitä tarkoittaa elämä kristittynä. Ja tämä on tosi laaja aihe, jota voisi lähestyä varmasti monesta muustakin näkökulmasta, mutta joitain ajatuksia nyt, mitä haluan tänään tästä jakaa. Mä olin viime sunnuntaina pitämässä raamattutuntia Tallinnan tuomiokirkossa ja yksi osallistuja totesi siellä sekä vähän huvittuneena että sitten ihmetellen, että ei-kristityt tietää kyllä kumman hyvin, että miten kristittyjen pitäisi elää ja minkälaisia kristittyjen pitäisi olla. Että vaikka ihminen ei ole itse ollenkaan kristitty, niin kyllä se tietää, että minkälaista se kristitty elämä pitäisi olla. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen ja hyvä huomio, ja senkin pohjalta voi kysyä, että kuuluuko meidän kristittynä olemiseen jotain sääntöjä? Pitääkö meistä näkyä ulospäin se, että me ollaan kristittyjä? Se, mikä on tärkeää sanoa heti aluksi, on se, että ensisijaisesti elämä kristittynä ei ole sitä, että me seurataan jotain käsky- ja kieltolistoja, vaan se on suhde. Se on sitä, että me eletään Jeesuksen kanssa. Ja suhde on semmoinen asia, jota ei voi napauttaa päälle ja pois, vaan siinä eletään. Ja siitä myös tämä otsikko Jeesus mukana arjessa. Ei ole mahdollista olla kristitty vaikka 2 tuntia viikossa sunnuntai-aamuisin ja sitten viikon 166 muuta tuntia olla olematta kristitty tai olla välittämättä Jumalasta. Vaan silloin, kun meidät on kutsuttu elämään yhdessä Jeesuksen kanssa, niin meidät on kutsuttu nimenomaan siinä arjessamme ja koko elämässämme elämään kristittynä. Kun Jaakob kirjoitti omassa kirjeessään, usko ilman tekoja on kuollut, hän ei tarkoittanut sitä, että teot pelastaa meidät, vaan sitä, että yksinkertaisesti usko ei voi olla näkymättä. Se kohta jatkuu, niin kuin tuosta ruudultakin näette. Ehkä joku nyt sanoo, sinulla on usko, minulla teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, minä kyllä näytän sinulle uskon teoillani. Koska niin kuin sanontakin sanoo, seura tekee kaltaisekseen. Ja kun me eletään Jeesuksen kanssa, Jeesuksen seurassa, niin se ei voi olla näkymättä meidän elämässä. Se vaikuttaa meihin niin, että kun me ollaan lähellä Jeesusta, niin toivottavasti myös meissä näkyy jotakin hänen kaltaisuutta. Mutta se ei ole jotain semmoista, mitä meidän täytyisi koko ajan hirveästi miettiä tai mitä meidän pitäisi itsestämme puristaa, vaan se elämä kristittynä on luontaista seurausta siitä, että me ollaan kristittyjä, että me uskotaan Jeesukseen. Eli ei tarvitse arjessa joka hetki miettiä, että koska olen kristitty, miten toimin tässä tilanteessa. Toki tulee myös niitä tilanteita, joissa me tehdään tietoisia valintoja ja jossa me mietitään, että mikä näitä valintoja ohjaa. Mutta hyvin paljon se on sitä, että me eletään niin, että Jeesus on kaikessa mukana. Kun Raamattu puhuu kristityn elämän todellisuudesta, niin siellä näkyy se kahtiajakoisuus, josta Jeesuskin sanoi muun muassa Johanneksen evankeliumissa siellä jäähyväisrukouksessaan, ilmaisvapillisessa rukouksessa hän rukoili: en kuitenkaan pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että varjelisit heidät pahalta. He eivät kuulu maailmaan,
niin kuin en minäkään kuulu. Meidät on siis kutsuttu olemaan tämän maailman keskellä, mutta meitä ei ole kutsuttu olemaan maailmasta, kuulumaan maailmaan. Se tarkoittaa ensinnäkin sitä, että kristittyinä me ei eristäydytä tästä maailmasta, me ei rakenneta omia kupliamme, omia rinnakkaisyhteiskuntia, ei määritellä sellaisia tiukkoja sääntöjä, jotka vetää tosi tarkat rajat meidän ja muiden välille, niin että me ei voida olla missään tekemisissä niiden muiden kanssa ja ne muut ei voi olla missään tekemisissä meidän kanssa. Tämä maailma sinänsä ei ole paha, vaan se on Jumalan luoma ja siinä on Jumalan luoma järjestys. Ja osaksi tätä Jumalan luomaa maailmaa ja järjestystä myös meitä kristittyinä on kutsuttu. Meidät on kutsuttu elämään osana meidän yhteiskuntaa ja vaikuttamaan siihen. Koska miettikääpä, minkälainen tämä maailma olisi, jos kristityt eristäytyisivät täysin omiin joukkoihinsa. Jos tavallisissa kouluissa, tavallisilla työpaikoilla, päätöksentekijöiden joukossa yhtään missään ei olisi ainuttakaan kristittyä. Minkälaiset arvot ja tavoitteet ohjaisivat semmoista maailmaa? Se ei olisi hyvä paikka elää. Se olisi ankea maailma, jossa niillä, jotka Jumalaa ei tunne, ei myöskään olisi mitään mahdollisuutta oppia häntä tuntemaan, koska he ei kohtaisi elämässään yhtään kristittyä. He ei näkisi, mitä tarkoittaa elää tätä elämää yhdessä Jumalan kanssa. He ei näkisi, mitä kaikkea se vaikuttaa elämään ja maailmaan, kun eletään arkea Jeesuksen kanssa. Jumalan luomaan maailmaan kuuluu paljon hyviä asioita, ja kristittykin saa niistä nauttia. Monenlaisissa asioissa kristitty voi elää samanlaista elämää kuin ei-kristitty ihminen. Voi harrastaa ihan samanlaisia asioita, saa tehdä töitä hyvin monilla eri aloilla. Saa olla kiinnostunut myös muista kuin hengellisistä asioista. Saa solmia, ja on hyväkin solmia, ihmissuhteita myös ei-kristittyjen kanssa. Ja tämä kaikki on meille ihan terveellistä. Elää semmoista kokonaisvaltaista elämää, joka myös näyttää muille sen, että kristitty on ihan tavallinen ihminen, joka elää tavallisen ihmisen elämää. Me ei olla superihmisiä, me ei lueta raamattua ja olla kirkossa 24/7, vaan me eletään semmoista elämää, jolla me näytetään, että on hyvä olla kristitty, on hyvä kulkea Jeesuksen kanssa, mutta me ei tehdä kynnystä liian korkeaksi. Vaikka ihmisen elämässä muuttuu usein paljonkin, kun oppii tuntemaan Jeesuksen, niin kaiken ei tarvitse muuttua ja kaikesta ei tarvitse luopua. Ja sitäkin on tärkeää näyttää, että ne ihmiset, jotka ei Jeesusta vielä tunne, vois haluta sen elämän, jota Jeesuksen kanssa eletään, ja että he vois nähdä, että on paljon semmoisia hyviä asioita, joita he elämässään edelleen saa pitää, joista he saa nauttia, joita he saa tehdä, joita he saa harrastaa. Mutta toki on sitten se toinen puoli. Usko vaikuttaa, se saa ja sen pitää näkyä. Ja se näkyy meidän valinnoissa, koska ei kaikki asiat ole kristityille sallittuja. Kaikki asiat ei ole meille hyväksi. Ja on semmoisia asioita, joista me kristittyinä sanoudutaan irti. Jeesus opetti Vuorisaarnassaan Matteuksen evankeliumin 5. luvussa. Te olette maan suola, mutta jos suola menettää makunsa, millä se saadaan suolaiseksi? Ei se kelpaa enää mihinkään. Se heitetään menemään ja ihmiset tallaavat sen jalkoihinsa.
Te olette maailman valo. Ei kaupunki voi pysyä kätkössä, jos se on ylhäällä vuorella, eikä lamppua, kun se sytytetään, panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Siitä sen valo loistaa kaikille huoneessa oleville. Näin loistakoon teidänkin valonne ihmisille, jotta he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät Isänne, joka on taivaissa. Suolaton ja valoton maailma olisi mauton ja pimeä maailma. Ja sen takia Jeesus antoi meille tehtävän olla maan suola ja valo. Mutta huomaatko, mitä hän sanoi? Hän ei sanonut, että teidän pitää tulla suolaksi tai teidän pitää tulla valoksi. Tehkää jotakin, että tulette. Vaan hän sanoi yksinkertaisesti, te olette maan suola. Te olette maailman valo. Tuollaisina tavallisina, epätäydellisinä te olette jo suola ja valo. Eli kun me eletään Jeesuksen kanssa, se tarkoittaa sitä, että mihin ikinä me mennään, me viedään Jeesus mukanamme sinne. Meidän ei tarvitse eikä meidän pidä piilotella tai hävetä meidän uskoa, vaan se saa maistua, se saa näkyä. Meidän ei pidä tietenkään esimerkiksi lyödä muita Raamatulla päähän tai jollakin väärällä tavalla tuputtaa ihmisille. Kukaan ei halua ruokaansa suolaa, jos me kaadetaan sitä siihen kilokaupalla, vaan pitää maustaa sopivalla tavalla ja pitää olla viisas siinä, miten me ollaan suola, miten me ollaan valo. Mutta meillä on oikeus olla sitä, mitä me ollaan, uskoa siihen, mihin uskotaan. Me saadaan myös puolustaa meidän oikeuksia kristittyinä ja meidän lasten oikeuksia. Meidän ei tarvitse suostua semmoiseen, mikä on Jumalan tahdon vastaista. Ja meidän ei tarvitse vaieta itseämme kuoliaaksi, vaan meillä on oikeus ja meillä on oikeastaan velvollisuuskin näyttää, että yhä vielä on meitä, jotka uskotaan Jumalaan, jotka otetaan hänet ja hänen sanansa tosissamme ja jotka ollaan silti ihan tavallisia ihmisiä, ihan fiksujakin ihmisiä. Ei mitään säälittäviä aivopesun uhreja tai sydämettömiä sortajia tai hihhuleita hullunkiilto silmissä, vaan semmoisia ihmisiä, joiden kaltaiseksi ehkä joku muukin voisi haluta tulla. Valon ja suolan tehtävä ei ole ensisijaisesti vetää huomiota itseensä, vaan valaista ja maustaa se, mikä on ympärillä. Meitä on kutsuttu näyttämään ihmisille vaihtoehtoa. On kutsuttu näyttämään, että minkälaista voi olla se yltäkylläinen elämä, jonka Jeesus omilleen lupaa. Ja keskeistä ei ole se, että me yritetään pinnistellä, että me yritetään tehdä mahdollisimman paljon, että se kristittynä oleminen näyttää hirveältä suorittamiselta, vaan se, että me annetaan Jeesuksen näkyä meissä. Jossain vaiheessa, joissain piireissä on ollut suosittua kantaa semmoisia rannekkeita, joissa on kirjainlyhenne tai sanat What would Jesus do? Mitä Jeesus tekisi? Mutta ei meidän oikeastaan tarvitse koko aikaa kysyä sitä jokaisessa arjen asiassa, mitä Jeesus nyt tekisi. Vaan elämä kristittynä on jotain laajempaa. Se on sitä, että annetaan uskon, toivon, rakkauden pohjavireen kulkee mukana ihan kaikessa. Annetaan Jumalan sanan ruokkia meitä niin, että se vaikuttaa meidän arvoihin, joiden pohjalta me tehdään valintoja. Ja usein tärkeitä on erityisesti ne pienet ja jokapäiväiset valinnat, koska ne ohjaa sitä, mitä me päätetään sitten, kun me tehdään niitä suuria päätöksiä, joita meidän pitää oikein erityisesti pysähtyä miettimään ja punnitsemaan.
se, miten me eletään tätä arkipäiväistä elämää, se ohjaa sitä, mitä me sitten päätetään suurissa asioissa. Ja silloin, kun me pidetään tämä kaikki mielessä, niin se samalla tarkoittaa meille sitä, että tämä maailma meidän ympärillä ei ole kaikki, vaan meillä on iankaikkinen päämäärä, joka vaikuttaa siihen, mitä me pidetään tärkeänä, mitä me tavoitellaan, mistä me etsitään merkitystä. Ja kun puhutaan suolasta ja valosta, niin ne on tärkeitä, mutta se suola voi myös kirvellä ja valo voi myös häikäistä ja sokaista. Elämä kristittynä ei ole aina sitä, että valitaan se helpoin vaihtoehto. Se ei ole sitä, että me voidaan tehdä ihan mitä tahansa, koska on paljon sitä, mikä ei sovi yhteen kristityn elämän kanssa. Samaisessa vuorisaarnassa Jeesus sanoo myös, kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Jos hän toista rakastaa, hän vihaa toista. Jos hän toista pitää arvossa, hän halveksii toista. Te ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Ja Paavali kirjoitti efesolaisille vähän pidempi pätkä Efesolaiskirjeen 5. luvun alusta. Pitäkää siis Jumalaa esikuvananne, olettehan hänen rakkaita lapsiaan. Rakkaus ohjatkoon elämäänne, onhan Kristuskin rakastanut meitä ja antanut meidän tähtemme itsensä lahjaksi, hyvältä tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Siveettömyydestä, kaikenlaista saastaisuudesta ja ahneudesta ei teidän keskuudessanne saa olla puhettakaan. Eihän mikään sellainen sovi pyhille. Myöskään rivoudet, typerät jutut tai kaksimielisyydet eivät teille sovi. Teidän suuhunne sopii kiitos. Tehän tiedätte hyvin, ettei kenelläkään siveettömällä eikä saastaisella ole osaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnasta. Ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Älkää antako kenenkään pettää itseenne tyhjillä puheilla, sillä niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa kaikkia tottelemattomia. Älkää siis olko sellaisten kanssa missään tekemisissä. Ennen tekin olitte pimeyttä, mutta nyt te loistatte Herran valoa. Eläkää valon lapsina. Valo kasvattaa hyvyyden, oikeuden ja totuuden hedelmiä. Pyrkikää saamaan selville, mikä on Herran mielen mukaista. Älkää osallistuko pimeyden töihin, ne eivät kanna hedelmaa. Tuokaa ne päivän valoon. Niin vaikka elämä kristittynä ei ole sääntölistojen noudattamista, on selvää, että on myös niitä asioita, jotka kristitylle ei sovi, ja on niitä asioita, joita kristityltä odotetaan. Ja ehkä tärkeämpää kuin se, että me laaditaan hyvin yksityiskohtaisia käsky- ja kieltolistoja, on se, että me kysytään, että viekö tämä asia mua lähemmäs Jumalaa vai viekö tämä kauemmas Jumalasta? Tai minkälaisen kuvan Jumalasta mä annan muille ihmisille, jos mä toimin näin? Meidän itsemme ja meidän uskon elämän kannalta on tärkeää se, että me aika ajoin pysähytään tarkistamaan, että mille me annetaan meidän elämässä ykkössiä ja kuka meitä ohjaa. Kuten Jeesus sanoi, niin kukaan ei voi palvella kahta Herraa, se on mahdotonta. Ja sen takia me joudutaan kristittyinä tekemään myös tietoisia valintoja. Paavali puhuu Efesolaiskirjeen kohdassa esimerkiksi siveettömyydestä, saastaisuudesta, ahneudesta ja meidän kielen käytöstä. Ja meidän aikana ehkä yksi näkyvimpiä asioita, joissa kysytään, että ketä kristitty seuraa ja minkä arvojen ja kenen tahdon mukaan me eletään, on nimenomaan nämä seksuaalieettiset kysymykset. Kun yleinen mielipide hehkuttaa seksuaalista vapautta ja sukupuolten moninaisuutta, niin meiltä kysytään, että lähdetäänkö me siihen mukaan vai pidetäänkö me kiinni siitä, kun Jumala sanoo, että sukupuolia on vain 2 ja seksuaalielämä kuuluu vain yhden miehen ja yhden naisen väliseen elinikäiseen avioliittoon.
Ja tässäkin tuli yhdessä lauseessa jo aika monta asiaa, joista yhdestäkin kiinni pitäminen riittää nykyään siihen, että leimaudutaan ahdasmielisiksi ja suvaitsemattomiksi ja rakkaudettomiksi. Ja silti meiltä kysytään, että ketä me kuunnellaan ja kumpi painaa enemmän. Jumalan sana vai yleinen mielipide, ne Paavalin varoittamat tyhjät puheet, vääränlainen käsitys rakkaudesta, semmoinen helppo ihmisen mielihalujen seuraaminen. Seksuaalietiikkaan liittyvät kysymykset on semmoisia, mitkä on helppo nostaa tikun nokkaan, ja sitten meidän on ehkä helppo kristittyinä myös sanoa, että tässä me eletään hyvin ja oikein ja ei koske minua. Mutta se ei ole ollenkaan ainut teema, jonka Paavali otti Efesolaiskirjeessä esille. Yhtä lailla hän sanoo, että kristitylle ei sovi ahneus tai typerät jutut. Ja ehkä tämä on semmoinen kohta, jossa sitten useampi kristittykin jo kokee vähän oman tunnon pistosta. Ei ole Jumalan tahdon mukaista olla ahne. Paavali sanoi jopa, että se on epäjumalan palvelusta. Se on sitä, että me asetetaan meidän elämässä ykkössijalle joku muu kuin Jumala. Asetetaan ykkössijalle raha, taloudellinen hyvinvointi, taloudellinen turvallisuus. Ei ole Jumalan tahdon mukaista keskittyä itsekkäästi omaa edun etsintään ja sen varjolla sortaa toisia. Tai olla niin huolissaan omasta hyvinvoinnista, että kynsi ja hampain pidetään kiinni siitä, mikä on saatu, ja se ei silloin koskaan tunnu olevan tarpeeksi. Aina halutaan lisää, koska ei voida luopua mistään. Mutta tosiasia on, että se mikä meillä on, se on lahjaa Jumalalta. On se sitten rahaa tai aikaa tai jotain muuta. Ja se on annettu meille, ei pelkästään meitä itseämme varten, vaan myös muita ihmisiä varten. Ja tämä ei tarkoita siis sitä, että kristityn pitäisi elää köyhyydessä ja panna vaikka oma perheensä kärsimään ja lahjoittaa kaikki rahansa lähetystyöhön. Tai se ei tarkoita edes sitä, että kristitty ei saisi koskaan hankkia itselleen mitään mukavaa tai vaikka ostaa lahjoja muille tai sisustaa omaa kotiaan kivaksi. Mutta jos meiltä jää Jumalalle vaan rippeet, se mikä on ylimääräistä kaiken muun jälkeen, niin silloin se kertoo jotain väärästä arvojärjestyksestä. Ennemmin meitä kysytään ensin erottamaan se tietty osa Jumalalle ja sitten katsomaan, että mitä me voidaan tehdä sillä, mikä sen jälkeen jää jäljellä. No, entäs sitten kaksimielisyydet ja typerät jutut? Mitä palvelee ja saa aikaan ne sanat, joita me päästetään omasta suustamme tai joita me kuunnellaan, katsotaan, seurataan? Puhutaanko me semmoista, mikä on hyvää, rohkaisevaa, rakentavaa? Vai käytetäänkö me sanoja pilkkaamiseen, loukkaamiseen, halveksuntaan, haavoittamiseen? Onko meidän sanat semmoisia, jotka nostaa toisia ylös vai painaako ne alas? Kunnioittaako meidän sanat Jumalaa ja hänen luomistyötään? Myös sitä luomistyötä, jonka hän on tehnyt meissä, jonka hän on tehnyt toisissa ihmisissä. Ja yksi asia vielä, jonka mä haluaisin nostaa esiin, vaikka se ei nyt tässä Efesolaiskirjeen kohdassa suoranaisesti tule, on ajankäyttö. Se, mihin me käytetään meidän aikaa, kertoo aika paljon siitä, mikä on meille tärkeää. Kun me tehdään suunnitelmia, niin yritetäänkö me pitää huoli siitä, että me päästään esimerkiksi sunnuntaisin kirkkoon tai että muuten päästään säännöllisesti osallistumaan seurakuntaan? Vai
Mennäänkö me seurakuntaan vaan, jos kaiken muun jälkeen jää aikaa? Jos joku meidän harrastus ja Jumalan palvelus tai muu seurakunnan tilaisuus osuu päällekkäin, niin kumpi me priorisoidaan? Lähdetäänkö me kirkkoon ja opetetaanko me myös lapset lähtemään? Myös silloin, kun se on joskus hankalaa ja vaivalloista ja vaatii luopumaan ehkä jostain muusta mukavasta. Joitakin vuosia sitten täällä Virossa oli opettamassa rippikoulussa aikuisia rippikoululaisia, joista yksi valitteli sitä, että kun ei sunnuntai-aamuna voi mennä kirkkoon, kun sunnuntai-aamuna pitää paistaa lapsille lettuja. Että kyllä he tulisi kirkkoon, jos olisi useammin näitä tämmöisiä ilta- tai yömessuja, mutta sunnuntai-aamun tärkein asia on se, että syödään perheen kanssa lettuja ja sitten ei voida tulla kirkkoon, koska se ei ole yhtä tärkeää. Ja ehkä tämän kaltaisia asioita on meidän jokaisen arjessa, jossa me kysytään, että mikä ihan oikeasti on tärkeintä. Myös jokapäiväisessä arkielämässä luetaanko me Raamattua ja rukoillaanko me vaan, jos sille jää kaikkien muiden puuhien välissä aikaa, vai otetaanko me tietoisesti niille aikaa? Minkälaisen viihteen parissa me rentoudutaan? Semmoisen, joka on meille hyväksi, vai semmoisen, joka vie meitä kauemmas Jumalasta ja ruokkii meidän mieliä Jumalan vastaisilla arvoilla? Ja sitten vielä yksi teema hyvin lyhyesti, mutta mikä on tässä ajassa sen verran yleinen, että haluan sen mainita, on kysymys henkimaailmasta, joka on ihan todellinen ja jonka kanssa ei kannata leikkiä. Mihin kaikkeen kristitty lähtee mukaan, mitä kristitty voi tehdä. Ja meillä on oikeus ja meidän kuuluu vetää rajaa siihen, että tässä maailmassa on myös niitä pimeitä henkivaltoja, jotka ei ole meille hyväksi, jotka ei halua meille hyvää. On niitä muista uskonnoista otettuja asioita, joihin kristitty ei lähde mukaan. Kristitty ei joogaa, kristitty ei käänny ennustajien puoleen. Kristitty ei juhli pahoja henkiä ja monia muitakin esimerkkejä voisi löytää. Ja kaiken tämän, mitä Paavali on sanonut, hän vetää yhteen sanomalla, että kristityn elämää pitäisi ohjata rakkaus ja sen pitäisi olla elämää valonlapsina. Ensinnäkin se rakkaus on rakkautta Jumalaan. Ohjaako meidän elämää se, että me rakastetaan Jumalaa ja että me uskotaan Jumalan rakastavan meitä? Kun me luotetaan siihen, että Jumala on meitä kohtaan rakastava ja hyvä, niin silloin me luotetaan myös siihen, että ne rajat, joita hän on meidän elämään antanut, on hyvät ja tarpeelliset. Ja silloin me halutaan elää niiden rajojen mukaisesti. Me ei haluta elää niin, että me tuotetaan surua Jumalalle ja vahinkoa itsellemme ja toisille. Ja se rakkaus tarkoittaa myös rakkautta ihmisten välillä. Jeesuksen rukous oli se, että hänen omansa tunnettaisiin keskinäisestä rakkaudesta. Ja myös laajemmin voidaan kysyä sitä, että minkälaisilla tai millaisella asenteella me suhtaudutaan muihin ihmisiin. Näkyykö meistä läpi se Jumalan rakkaus? Myös sellaisia ihmisiä kohtaan, joita on ehkä vaikeampi rakastaa. Mutta samalla, kun puhutaan tästä, että mikä sopii kristityn elämään ja mikä ei,
niin me joudutaan kaikki tunnustamaan, että ei me todellakaan olla aina eletty valon lapsille sopivaa elämää, vaan kaikkea muuta. Ja jos on sama kokemus kuin sillä meidän seurakuntalaisella, josta aluksi mainitsin, että he ei-uskovat, he tulee helpostikin huomauttelemaan, että nyt kristityn elämä ei täytä niitä kriteereitä, jotka ulkopuolelta asetetaan, niin me saadaan rehellisesti tunnustaa, että niin on. Ei me eletä täydellistä elämää. Vaikka me uskotaan Jeesukseen ja halutaan elää hänen kanssaan, niin ei me olla pyhiä ja täydellisiä niin kuin Jeesus on. Ja sen takia on tärkeää palata taas siihen, että keskeisintä kristityn elämässä on elää elämää Jeesuksen kanssa. Ja siihen kuuluu se, että silloin kun me langetaan, silloin kun me päästetään meidän arvojärjestys nyrjähtämään väärään järjestykseen, kun me tehdään, sanotaan, katsotaan asioita, joista me tiedetään, että ne on kristitylle sopimattomia, niin ratkaisu ei ole se, että me luovutetaan tai että me ei välitetä, että me todetaan, että no niin kaikki muutkin tekee, kyllä mekin voidaan. Tai ratkaisu ei ole se, että me vaan jotain epätoivoa siitä, miten surkeita ja onnettomia ihmisiä me ollaan, vaan se, että me palataan taas uudestaan Jeesuksen ristin luo, pyydetään anteeksi ja pyydetään apua, että me jatkettaisiin eteenpäin vähän entistä paremmin. Kun me ollaan valon lapsia, niin se tarkoittaa sitä, että me tuodaan Jeesuksen valoon myös meidän pimeät puolet. Ei pyritä kätkemään niitä, ei pyritä tietoisesti tekemään salassa sellaista, joka on väärin. Se, että joku ihminen on kristitty, ei automaattisesti tee hänestä hyvää ihmistä tai vapauta kaikista kiusauksista, vaan me joudutaan kristittyinä kamppailemaan elämässä erilaisten vaikeiden asioiden kanssa ihan yhtä lailla kuin ei-kristityt, ehkä joskus jopa enemmän. Monissa asioissa ei-kristityt ihmiset voi olla parempia ihmisiä kuin me, koska ei-kristittykään aina osaa, jaksa tai edes aina halua rakastaa. Mutta onneksi meitä ei pelasta se, miten hyvää elämää me pystytään elämään, vaan meidän pelastus on armosta Jeesuksen tähden. Kristityn elämä ei ole jotain, millä me yritetään kelvata Jumalalla, vaan se on meidän vastaus. Se on seuraus siitä, että Jumala on rakastanut meitä ja armahtanut meidät. Mutta ei ole toki aina helppoa elää kristittynä. Ja mitä kristiusko kielteisempi meidän ympäröivä yhteiskunta on, sitä vaikeampaa voi olla pitää kiinni siitä, minkä tietää oikeaksi, koska joutuu menemään vastavirtaan. On vaikea perustella muille omia valintoja, jos muille Jumala ja Raamattu ei ole mikään auktoriteetti. Mutta Jeesus ei luvannut, että hänen omien elämä olisi helppoa, vaan hän lupasi, että hänen seuraamisesta joutuu maksamaan hintaa. Mutta sitten toisaalta se, mitä hän antaa, on niin paljon enemmän kuin se, mitä uskosta joudutaan maksamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän, sanoo Jeesus. Ja siksi, kun me saadaan se elämä Jeesukselta, mitä teettekin, tehkää se täydestä sydämestä, niin kuin tekisitte sen Herralle ettekä ihmisille. Kun me eletään kristittyinä, niin meidän elämällä on syvempi merkitys. Meidän elämällä on mielekkyys ja tarkoitus, joka ei tule vaan siitä, että me eletään tätä elämää varten ja vaan hetkellisen mielihyvän perässä, vaan elämä on Jumalan antama suuri lahja ja meidän päämäärä on taivaassa. Me ei eletä vaan odottaen sitä, että me päästään taivaaseen, vaan me saadaan elää täyttä elämää jo nyt, nauttia jo nyt kaikesta hyvästä, minkä Jumala meille antaa. Mutta samalla me tiedetään, että kaikki ei ole tässä. Ja on myös ihan tutkittu, että kristityt on keskimäärin onnellisempia. Ehkä juuri siksi, että oma pieni elämä asettuu paljon laajempaan kokonaisuuteen,
että ei keskitytä vaan omaan, vaan myös toisten hyvään. Ja että meillä on aina toivo, myös silloin, kun maailma näyttäisi menevän huonoon ja toivottomaan suuntaan. Paavali kirjoitti niin kuin tekisitte sen Herralle. Se antaa meille aika suuren vapauden. Se ei aseta kovin tarkkoja rajoja, miten me tehdään se niin kuin Herralle. Me voidaan pyhittää meidän teot ja elämä Jumalalle monilla eri tavoilla. Eli ei ole mitään yhtä tiukkaa muottia, johon jokainen kristitty pitäisi puristaa. Ja nyt vielä lopuksi, koska olen lähetystyöntekijä, niin pitää sanoa jotain siitä, mitä elämä kristittynä on myös elämää lähetettynä. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Ja minun tahtoni on, että te lähdette liikkeelle ja tuotatte hedelmää, sitä hedelmää, joka pysyy. Meidät on kutsuttu, meidät on lähetetty. Jos olette seurannut viime aikoina uutisointia, olette varmaan törmännyt siihen kohuun, joka tuli siitä, että lapsi kuuli koulussa laulun Jeesuksesta. Ja nyt Iltalehti tekee jo hyvää lähetystyötä siinä, että julkaisi sanasta sanaan näiden niin sanottujen kohulaulujen sanat. Ja tässä kun puhutaan elämästä lähetettynä, niin tekee mieli lainata yhtä näistä lauluista, joista tämän lapsen valitetaan traumatisoituneen. Jeesus antoi meillekin tehtävän, pääsiäinen jatkuessaan. Levittäkää viestiä elämän, pääsiäinen jatkuessaan. Hän kanssamme käy tuleville teille, hän kanssamme käy, ilon antaa meille. Jeesus nousi ylös haudastaan. Me ollaan saatu maailman paras lahja. Me ollaan saatu maailman paras sanoma. Me ollaan saatu kuulla viesti elämästä. Me ollaan saatu ilo siitä, että meidät on pelastettu, että Jeesus on noussut kuolleista. Ja tämä on jotain niin suurta, että eihän me haluta pitää sitä vaan itsellämme, vaan me halutaan, että myös kaikki muut saa oppia tuntemaan Jeesuksen. Se, mitä se käytännössä jokaisen kohdalla tarkoittaa, tai siis eroaakin jokaisen ihmisen kohdalla. Jokaisen tehtävä ei ole lähteä ulkomaille lähetystyöhön tai tehdä Suomessa hengellistä työtä tai alkaa saarnata evankeliumia kaikille vastaantulijoille, vaan kaikille on varattu oma paikka ja oma tehtävä. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä Pietari sanoo, pyhittäkää Herra Kristus sydämessänne ja olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivomme perustuu. Joskus on sanottu, että vastaa kun kysytään ja elä niin, että kysytään. Se, että me eletään Jeesuksen kanssa, se, että me viedään Jeesusta sinne, minne me itse mennään, niin sitä voidaan tehdä monella eri tavalla. Sen ei tarvitse olla aina suoraa sanallista julistusta, vaan ehkä usein se on sitä, että me rukoillaan toisten puolesta. Me ollaan niiden ei-kristittyjen ihmisten ystäviä. Me näytetään omalla elämällämme sitä, että me ollaan kristittyjä. Ja sitten me ollaan valmiita vastaamaan, jos meiltä kysytään. Me ollaan valmiita kertomaan Jeesuksesta, kun tulee niitä tilanteita, joissa se on luontevaa tehdä tai joissa se toinen ihminen kykenee sen ottamaan vastaan. Ja me saadaan rukoilla sitä, että Jumala antaisi meille niitä tilanteita. Ja että kun hän niitä tilanteita antaa, niin me oltaisiin valmiina.
Ja sitä voi myös harjoitella. Voi miettiä, että miten mä kertoisin lyhyesti ja tavallisilla suomenkielisillä ymmärrettävillä sanoilla sen, minkä takia usko on mulle tärkeää ja mitä se mulle antaa. Aina ei myöskään tarvitse itse välttämättä osata kertoa koko sitä evankeliumia, vaan voi kutsua toisen mukaan seurakuntaan, voi kutsua sinne, missä Jumalan sanaa julistetaan ja opetetaan. Ne ihmiset, jotka ei ole koskaan käynyt seurakunnassa, lähtee todennäköisimmin mukaan silloin, kun joku tuttu ihminen kutsuu ja tulee heidän kanssa. Ja nykyisessä somemaailmassa meillä on myös hyvä mahdollisuus jakaa siellä kaikenlaista hengellistä sisältöä. Ja sitten ehkä samalla on hyvä pitää se tasapaino, että sitten on myös se niin sanottu tavallinen ihminen ja että myös sitten siinä omassa somemaailmassa näkyy se, että kristitty tekee myös muuta kuin pelkästään rukoilee ja lukee Raamattua. Että löytyy myös niitä asioita, joita ei-kristitty ihminen voi ajatella, että tämä on meillä yhteistä. Tästä voidaan lähteä juttelemaan ja sitten ehkä niihin hengellisiin asioihin toivottavasti päästään. Ja sitten samalla, kun jokaisella on se oma tehtävänsä siinä omassa elinpiirissään, niin jokainen kristitty on kutsuttu elämään todeksi myös suurta maailmanlaajuista lähetystehtävää. Ja jos oma tehtävä ei ole lähteä johonkin kauas, niin silloin on hyvä mahdollisuus olla lähettämässä meitä, jotka ollaan lähdetty. On mahdollisuus olla tekemässä yhdessä sitä työtä, että myös muiden kansojen keskuuteen, myös sinne, missä Jeesusta ei kovin hyvin tai ei kovin monet tunne, niin että evankeliumi saisi olla menossa eteenpäin. Ja sitten kun me eletään tätä elämää kristittynä ja elämää lähetettynä, me saadaan muistaa, että kaikkeen tähän kuuluu Jeesuksen lupaus. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Aamen. Tähän lopetetaan tältä erää.